Do you believe in Bronson? Well, you're gonna meet him. No niin, se oli sitten kuukauden Bronsonia pitkästä aikaa. Oon ollut vähän laiska nyt Bronsonin suhteen, enkä kyllä oikein tiedä miksi. Tuntuu, että aika vaan ei nykyään tunnu riittävän yhtään mihinkään, mutta todellakin ainakin lupaan katsella nämä 4 Bronsonia, mitä mulla tuossa on odottamassa. Eli muutama siellä, ja nyt sitten tänään käsitellään tämä Guns for San Sebastian, joo, eli vuoden 1968 elokuva, eli tämä ajalta, kun Bronsoni ei ihan vielä ollut semmoinen niin kuin A-lista näyttelijä, eli Bronsoni oli nähty kyllä, niin kuin, oliko se Great Escape oli tullut aikaisemmin, ja kotkat kuuntelevat about samalla huitteilla, kyllä näin, mutta Bronsoni harvoin ehkä ei ollut tähän aikaan vielä sellainen niin kuin leading star. Ja tässäkin se on sivuosassa tässä kyseisessä elokuvassa, joka on ohjannut semmoinen äijä kuin Henry Verneuil, joka on tehnyt muutaman leffan tämän päätähden Anthony Quinnin kanssa, ja oliko siinä Yul Brunnerinkin kanssa jotain länkkäritouhua sitten kanssa tehty, mutta tämä oli semmoinen leffa, mitä en siis ollut koskaan nähnyt ikinä, ja oliko tämä sitten Suomessa nimellä San Sebastianin tykit, ja mulla ei ole sitä niin kuin VHS, se on, jos nyt ihan väärin muistan, niin se on Esseltä video, semmoinen hopeakantinen VHS-julkaisu on se kohtalaisen harvinainen toi Esseltä video, että jos siitä on valkokantinen, niin ilmoittakaa ihmeessä, kertokaa se siellä kommenteissa. Jos on, niin mä en saakeli millään kyllä muista sitä, oliko niin tai näin. Mutta anyway, tässä elokuvassa siis tosiaan näyttelee herran nimeltä Anthony Quinn, ja se on semmoinen äijä kuin Leon Alastray, joka on vähän tämmöinen niin kuin veijari-äijä, seikkailee siellä 1700-luvun Espanjassa, ja se jää putkaan sitten heti siinä alussa, se on joku linnake tällainen, missä joku tämmöinen paikallinen sotakenraali sitten tekee. Tämä on vähän tämmöinen mielenkiintoinen aikakausi, että niinku, tämä on niinku vähän niin kuin aikaa ennen villiä länttä, ja sitten aikaa ennen niinku näitä tämmöisiä niinku, tai sanotaan paikka on semmoinen, mistä mulla ei kauheasti ole niinku tietoa. Eli Meksiko, 1700-luku, tällainen niinku, historiallisesti semmoinen aika, joka on kiehtova, mutta niinku, sitä mä en tunne niin kauhean hyvin. Mutta tosiaan tämä Leon jää kiinni, ja semmoinen pappi puhuu se ulos sieltä vankisellistä sitten. Ja yhdessä nähtevät sitten kohti tämmöistä San Sebastianin kylää sitten, pikkukylä, jossa se on siellä rajaseudulla, missä joku intiaanilauma sitten aiheuttaa päävaivaa siellä. Ja sitten niin ikävästi käy sitten, että tämä pappismies sitten kuolee. Ja tämä Anthony Quinnin esittämä Leon vähän niin kuin omaksuu sitten tämän papin rooliin. Sitten se ottaa sen verisen sen pappikaavun siihen päälle ja sanoo, että joo, vittu mä oon pappi saatanan persereet. No ei se noin sanonut, mutta olisi voinut sanoa sitten. Ja se kylä sitten tietysti niin kuin, wow, sellainen meillä on pappi, koska se on niin kuin parasta paskaa ikinä, että kyllä saa oman pappinsa siinä sitten jo. Niin se jää sinne sitten vähän niin kuin hengaileen tää Leon, ja käy ilmi sitten, että siellä on se rosvojengi, jota johtaa sitten tämä tämmöinen Teklo-niminen puoliverinen intiaani, jota näyttelee itse Charles Bronson. Ja vähän semmoinen kummallinen aksentti siinä, ja ainakin ulkonäöllisesti siis se näyttää tämmöiseltä epätavalliselta, että ei heti tule mieleen, niin kun mä sanoin siinä puhelinarvostelussa, että jaa vittu, toi ei ole kyllä mikään venäläinen toi Bronsoni, mutta kyllä mä tässä sen uskon, että se voisi olla hyvin tämmöinen puoliverinen inkariäijä ja näin. Se on vähän semmoinen niin kuin kusipää, mikä se haluaa jostain syystä tuhota sen kylään, haluaa karkottaa sen papin sitten, että se haluaa varmaan vallata se itselle ja vähän niin kuin pelaa kaksilla korteilla siellä, että se vähän niin kuin tekee kaveruutta tämän Leonin kanssa, mutta samaan aikaan se sitten usuttaa tämän, mä en muista millään sitä inkariheimon nimeä, Yaqui lukee täällä, Savage Yaqui Attacks. Joo, Yaqui-heimo on siinä, niin se vähän niin kuin usuttaa sen tämän kylän kimppuun ja näin. No, tietysti Leon aistii vaaran, että tämmöinen hyökkäys saattaa olla tulossa, ja niinpä se sitten menee hakemaan sieltä lähikylästä sitten niin hakemaan hirveillä ja aseita, ja thus nimi on Guns for San Sebastian, jo. Jep.
Joo, täytyy sanoa, että siis en mä nyt ole mikään kauhean tämän tyylisten elokuvien ystävä, että tää on tämmönen G-luokiteltu, siis tosi kiltti, kaikille sopiva niin kun, G, eli siis General, niin kaikille sopiva tämmönen koko perheen seikkailuelokuva. Vaikka tässä on taisteluja, niin kaikki on niin kuin tosi verettömiä tällä. Tässä ei ole mitään kauhean eksploitaatiivisia elementtejä, ei ole mitään alastomuutta ja näin. Mutta siis täytyy sanoa, että siis tämä Anthony Quinn, joka joku varmaan muistaa ehkä parhaiten, ainakin mä muistan parhaiten Anthony Quinnin tuosta Schwarzenegger-elokuvasta Last Action Hero, kun se on se vanha mafia-pamppu siinä. Mutta Anthony Quinn pystyy hyvin, niin kuin sillä on niin paljon karismaa, että se pystyy hyvin vetämään tämmöisen roolin, kohtalaisen rutiinilla varmasti läpi kyllä. Tässä oli ihan hyvät taistelukohtaukset siellä lopussa kyllä, missä oli paljon näitä inkkareita ja se linnutus piiritettiin siinä. Ja sitten siinä oli se mielenkiintoinen juttu, kun ne rakensi sen patosysteemi, mikä piti kastella sitä peltoa, ja sitten ne niin kuin harhauttaa näitä hyökkääviä sotajoukkoja sillä, että ne menee sinne padon alle, jolloin ne sitten räjäyttää sen padon, ja sieltä tulee vettä niiden niskaan. Se oli no ei kauhean hyvin tehty, mutta niin kuin, kuitenkin ajatus oli ihan mielenkiintoinen tässä tällä. Joo. Kyllä tämä on ihan ok elokuva. On vaikea nähdä kyllä, että mä tulisin koskaan tätä uudestaan katsoa. Mä en muista, oliko tämmöistä kohtausta edes itse elokuvassa, mutta täytyy sanoa, että tämä kansi on melkeinpä parasta tässä elokuvassa. Ja hei, don't get me wrong, ei tämä nyt huono elokuva ollut sillä, mutta justiin vähän niin kuin semmoinen vanhanaikaisen tuntunen, varmaan jo 68 vuonnakin tällä, ja tavallaan sä tiedä koko ajan, mihin se on menossa tällä. Ja mitä tulee Bronsoniin, niin joo, Bronsonilla on aika vähän ruutuaikaa tässä, että tämä ei millään voi sanoa, että Bronsoni on siis edes toinen pääosa, että siis tämä muikkeli, mikä tässä on, Agnete Comer, ihan tuntematon mulle, niin se varmaan saa paljon enemmän aikaa tässä, että Bronsoni on siellä taustapiruna tällä ja näin, ja ottaa lopussa hättyä siinä sitten ja saa turpiinsa. Tämä ei varmaan nyt ei mikään kauhean spoileri ollut, että jos se on pahis, niin eiköhän se tämmöisen G-luokitellussa filmissä sitten saa omas. Mutta pointti on siinä se, että ihan ok, ihan pikkukiva filmi, ja siis ei kaduttanut katsella kyllä tätä, ja nyt se on katsottu sitten, että sillä lailla, että tämä on tämmöinen solid varmaan tämmöinen 3 tähden filmi kyllä, niin kuin voisin semmoisen sanoa. Vai mitä sä oot mieltä? Oliko tämä semmoista niin kuin jonkin sortin klassikko? En mä ainakaan tiedä, että tämä olisi missään mielessä kenenkään, ainakaan mainittu missään lähdessä, että tämä olisi niin kuin hirveän suosittu ollut aikanaan, tai tätä muisteltaisiin kauhean lämmöllä sitten näin. Mutta tässä oli tämmöinen Warner Archive Collection Blu-ray, minkä taisin WoW-hoodelta viime kesänä sitten ostella, ja tämä on hyvä perus Warner Archive-levy, eli on se joku vanha vintage-dokumentti, mitä mä en muuten edes katsonut, niin se löytyy tästä, jos semmoinen kiinnostaa sitten. Ja kuvanlaatu oli ihan fine tässä kyllä. Kaiken kaikkiaan ihan fine, mutta ei mitään ehkä niin kuin sellainen kotiokerrottavaa kyllä kamalasti ainakaan minun mielestäni kyllä. 3 tähteä ja nyt sinun vuorosi kertoa oma mielipiteesi elokuvasta Guns of San Sebastian, baby, right on. Kiitos, moro.